4 tuntia. Josta puolet se on istunut. Saanko mä nähdä sinne kävelleen? Kato! Arttu on ollut puolet ajasta puhelimella ja puolet sivuissa. Vanhet Tero Arjaan. Nei. Velkommen, joo. Se on ollut puhelimessa koko ajan. Moikka kaikille ja tervetuloa Arttu ja Alona V-log-jakson pariin. Me aloitettiin pari vuotta sitten näiden V-log-jaksojen tekeminen. Ja siitä eteenpäin meillä on tullut kerran viikossa yksi jakso. About, melkein, joka viikko. Eli jaksoja on lähemmäs, en tiedä, yli 100. Anyways, se ensimmäinen jakso oli silloin, kun pari vuotta sitten tutut lähti ensimmäistä kertaa Amerikkaan. Mutta tänään mä löysin toiselta YouTube-kanavalta yhden jakson, joka on oikeastaan ensimmäinen V-log-jakso, mikä on kuvattu. Ja se on kuvattu 5 vuotta sitten? Joo, ennen kuin mä muutin Helsinkiin. Ja musta tuntuu, että teidän on nyt pakko nähdä tää ihan ensimmäinen jakso meidän arjesta ikinä. Tässä jaksossa me muutetaan Tampereelta Helsinkiin ja meillä on pakkausprosessi menossa. Daniel on ihan pikkupoika, tytöt on aivan pikkusia, mä oon puolet pienempi. Artulla on tukkaa vaikka kuinka paljon ja siis kun mä rupesin kattoo sitä, mua nauratti ihan älyttömästi. Mua nauratti täällä vedet silmissä tolle jaksolle. Joten me nyt skipataan tän päivän oikea jakso, koska mä luulen, että oikeassa jaksossa on se, missä Daniel lähtee takaisin jenkkeihin. Te tulisitte kuitenkin itkemään, mä tulisin itkemään. Ja tänään mulla on nyt semmonen fiilis, että mä en halua itkettää ketään. Mä mielellään naurattaisin teitä. Joten nyt pääsitte näkemään tämän aivan ekan jakson. Oikeastaan tämmönen niin kuin ennennäkemätön jakso. Eli sen pidemmittä puheitta, ei muuta kuin hypätkää itse jaksoon. Tai itse asiassa mennään ajassa taaksepäin. Ja pääsitte kurkkaamaan, miltä näytti meidän oikeesti ihan ensimmäinen jakso. Katsotaanko kuinka paljon sä saat autettua meitä tänään? Miksi mä pääsen sinne? Sä pääset, mutta sä et pääse nyt just tällä sekunnilla, kun se on kipeä. Mutta sä pääset sinne yöksi. Daniel, sinä et pääse yöksi. Piste. Miks? Koska me muutetaan. Mutta kun... siis... Tiedätkö mitä toi on tehnyt töitä tänään? Meillä on 4 tuntia, josta puolet se on istunut. Saanko mä nähdä sinne kävelleen? Joo, niin! Kato! Okei. No, sä oot ollut puolet täällä puhelimella. Tää Arttu on ollut täällä puolet. Et sä mee! Liana! Arttu on ollut täällä puolet ajasta puhelimella ja puolet sivuissa. Vanhet Tero Arjaan. Nei. Velkommen, joo. Se on ollut puhelimessa koko ajan. Mitä? Pikkulenkille. Sä et lähde vapuneen, koska usko mua jo. Eikä niin huomioon, että Daniel menee englantiin, vaan siis venäläiseen kouluun. Miksi et menit? En. Miksi? Mä oon. Rasisti. Miten mä oon rasisti? Sä et mene venäläiseen kouluun. No. Mene nyt. Mene! Oikeesti! Me yritetään pakata täällä. Mene. Täällä.
Mene. Voi että kun tää muut on niin raskasta. No, joo! Te et oo täällä tehnyt mitään! No mitä sä oot täällä tehnyt? Enemmän kuin sinä! Että... Tiedätkö sä mitä? Kato, please, kerro mitä sä oot tehnyt. Se söi jaskan. Niin, se söi. Vaikka mitä! Mä oon varmaan tehnyt täällä 10 pakettia. 10 pakettia? 5. Ne on laatikoita. Laatikoita, sama se. Onko ollut hirveä avulia saattu? Ei vittu, toi... Oi. Toi on laiskeempi kuin minä. Ja mä oon laiska. Oi. Haluanko mennä pelaamaan? Haluanko mennä pelaamaan? Pesovalle. Katsomaan Bart Simpson. Makkamaan sinun sovalle syö sipsiä. No, Mara Bruno. Harera. Vaara, joo, Vaara sentä vaara. Nein. Joo, minun se varaa. Juu, joo, varaa. Jolla. Aa, velkomme. Liana, me pihalle nyt. Sä oot tiellä. Keitten tiellä. Eikö sinä olet tiellä? Keitten tiellä. Häh? Keitten tiellä. Kenen tiellä? Minun tiellä. Leikataan toi hiukset tänne. Ei, rakas. Kun menee pois keittiöstä, jotta mä voin pakata. Ei. On kiltti mennyt. Liana, me pakataan tää keittiö. Entäs tapahtuu mitään, kun kaikki pyörii ympyrää? Et sä syöt sitä laukkua. Tää on muuten täältä. Niin onkin. No niin, Daniel, yritä edes näyttää ahkeraa. Joo. Ai mikä riisikeitti? Riisinkeitin, missä menee satana 30 minuuttia, kun keittää riisiä, kun voit normaalisti keittää 10 minuutissa. Meillä on riisinkeitin amerikkalainen keksintö. Kyllä. Se riisinkeittimellä voi keittää paljon riisiä kerralla ilman, että sun tarvii olla sitä vahtimassa tosta. Plus sä voit käyttää sitä matkoilla, sinne voit sekoittaa kanaa ja sä voit tehdä ruokaa. Sä et tarvi paistinpannua. Sitten sä saat makuuttaa. Senkin takia meillä on aina se matkoilla pulleilla riisikeitti. Niin, sen takia mä oon niin tässä kunnossa. Dude, oikeesti tee jotain! Aina! Daniel, eihän sulla ollut iso pää. Oli. Mä tykkäsin mun. Tykkäsin mun päästä. Daniel, rumala. Arttu, sano mitä? Että sä olit rumalaps. No se on rumala nyttenkin. Arttu. Sehän... Niin, Arttu. Siis, sähän sanoit, että muutkin sanoi sitä rumaksi. Silloin kun se oli vasta syntynyt ääliä. Kuka tahansa vastasyntynyt on ruma. Tota ei voi tehdä. Katso meidän vapula. Mitä tää on? Se on varmaan... Ei mitään. Larissa! Katso! Hei, ei mitään. Kattokaa vaan kuvit. Joo. Mä käyn kaikki. Mitä? Hei, meppä tonne. Mä. No eikö
mukavaa. On. Ilma, mitä sä puristamat? Kirin! Oikeesti tytöt te käytte hermoille. Как надо сказать? Mistä sitä aloitetaan? Okei. Tiedätkö mitä me aloitetaan? Danielin kanssa yhteinen harrastus. No. Sambo. Mikä se on? Mikä on sambo? Venäläinen paini. Venäläinen paini? Mm. Ei, kun mä haluan nyrkkeä. Sä oot nyrkkeelläkin. Ei vielä. Ei vielä. Ei. Pitäisikö sä oot kanssa kaikkeen? Ei. Ei. Haluatko mennä katsoa Simpsoneita? En. Ei. Hei, anna olla! Joo, riitti! Hei! Näin! Ai! Nyt! Nyt, nyt, nyt! Ei täällä mitään pussailla! Ei se oo tää tuolta mikään! Ette te osaa tehdä pussuja! Ai, mitä pitäis tehdä? Te teette semmosen niinku pitkä pussuja. Näin. Niinku, ei! Te teette ensin silleen näin. Silleen... äsken noin. Se on ällöttävää, kun te... En, siis te pussaatte, miksi te enää aloittaa alusta niin? Miksi ei voi vaan tehdä sille... No kun se, sitten kun sä olet aikuinen, niin sä tiedät. Niin... Mulla ei! Koska sä haluat lisää. Ei silloin! Sä haluat lisää. Miksi et sä vaan syö yhtä sipsiä? Hä? Miksi sä otat lisää? No koska... Hä? Ota hyvä, kun sä oot kerran ottanut sen yhden sipsin. Ei! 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 Ei. Se on eri asia. Mitäs toi Anikaan noin kengän? Kysy siltä. Pussitkaa normaalisille. No se on normaalia pussaamista. Niin. Ei mitään kielareita vedetä. No joo, mut se on laitonta täällä. Mitä, lähtikö se kattoo jotain videoita, Arttu? Häh? Lähtikö se kattoo jotain videoita? Miks? Ei ihan oikeesti, ei tästä tuu niinku yhtään mitään. Mä pyysin pakkaamaan nämä. Ja keltä? Sinulta, mä sanon. Ei! Mene. Et sä sano. Mut mä en sä et sano. Mä en sano. Joo, Daniel, jos mä alkaas laitoin nämä tähän ja sanoin, että nämä tästä. Lopetaan. Moi! No, ihan oikeesti! Aivan näkee. Tämä oli pitkä olemassa. Ei, ei saa! Jaksa kaupasta ostaa mustia jätesäkkejä? Siirretään kaikki kaupat. Ei, itse lähti ilman kenkiä. Alina! Alina! Missä kengät? Takaisin sisälle. Mitä se sanoo? Sä lähti ilman kenkiä kohta. Sun lapsi. Hei. Sä siinä nauhoit. Saanko tällä? Lähti se ei pisaa.
Älkää suu. Sä olisit voinut kuolla äsken. Tai sopaistua. Se olisi helpoin maa, kun laittais ihan laatikon päähän. Miksi on niin paljon rääsää? Miksi sä et sitä heitä pois nyt? Mä oon heittänyt aika paljon, mutta onko sun mielestä vanhan mennyt lihaa sellaista, mitä voisi heittää pois? Älä katso sitä riisikeittiä. On. Esim. Kaikki lautaset. Kaikki lautaset, mitä? No, kaikki lautaset. Mitä sä haluat itse muovilautasia? Sulle pitää ostaa semmoset muovilautaset. Ei oota, sun pitää ostaa semmoset kumilautaset, ettei kuulu sitä. Vittu, näytäpä niin tuossa lautasia. Anna sen seistä vähän, että se kylmenee, jos se vaikka kaunistaa sun. Tää on vielä kuuma. Älä juo sitten kuumaa kahvia. Läski tuon leppos. Mä en vois sille mitään, muista toi jotenkin niin ihana Daniel, niin ihana Arto, niin ihana tytö. Ne on niin pikkusia, oh my god. Ja mä olin niin pieni, mun on pakko ruveta oikeesti laihduttaa. Nyt kun mä katsoin tota videoa. Ei oo enää edes niinku mikään pikku ero. Mä oon kyllä ihan tyytyväinen näin, mutta ei kyllä muutama kilo on varaa tiputtaa. Eiks niin? Joo. Anyways. Mut tämmönen pätkä tällä kertaa. Ja tiedät, mitä mä oon tässä sanomassa. Käy tilaa meidän Instagram. Anteeksi, käy seuraa meidän Instagram-tilejä. Ja tilaa YouTube-kanava. Ja jätä kommentti. Tää on kaikista tärkein. Jätä kommentti. Muista aina ihanaa käydä lukemassa teidän kommentteja. Ei muuta kuin ihanaa viikkoa ja moikka!